nostanut sinne sinisen yläpuolelle. Vanhanen. Vanhanen nyt on viivassa, vaikka kuinka paljon tilaa. Rosier leikkaa siihen ja pommittaa sinne vasen. Vanhanen lyö nyt painetta sinne espoolaisten kapteeneen, mutta hyvin Valkjärvi siitä rauhassa saa pikkupudotuksen aikaiseksi. Hyvällä maltilla. Lisettetäks tulee alueelle. Pääsee laukomaan ja kiekko Espoo tasoittaa pelin yhteen. Hyökkäys pelaamiseen. Kyllä, Julia Salin. Jelinska. Kiekko pomppii IFK:lle 2-1 maaliedustalle menossa. Vanhanen kiertää ja pistää kiekon sisään. IFK tekee tähän. Kiekossa Nuutinen on ollut tänään todella näkyvä pelaaja. Rosier, Haukijärvi ja kääntää kiekon sisään, Espoo taso. Rosier, Vanhanen, syöttö tulee läpi, se tulee Liikalalle toiselle puolelle. Ja Liikaa vetää kiekon sieltä pelaajamuurin takaa. Luistelemalla tai purkamalla, ja sitten lopussa vaikka Espoo pystyy luomaan aika vaarallisia paikkoja, niin kyllä Vainio otti hienoja koppeja. Ja onne IFK:lle, hieno kausi heiltä jälleen.